Dodi, heipä hei. Mä suunnittelin vähän, jos mä olisin kuvannut teille videon tästä meidän kämpästä. Mutta ei tää olekaan vielä niin valmis, että mä kehtaan näyttää. Joten mä näytän vaan ton makuuhuoneen, joka on valmis. Ainakin sen verran, mitä mä, tai siis ainakin tällä hetkellä valmis, kunnes mä keksin jotain uutta. Elikkä meillä on makuuhuoneessa tämmönen ihme haitariovi. Kun ei se mahtuisi mihinkään suuntaan kääntymään. Ja tämmönen. Tässä vähän valoa. Vähän on kellertävä valo näköjään. Mut joo. Sama lamppu mikä on ollut viimeksi makkarissa. Tykkään kun siitä tulee tommonen ihan kivan pehmeä valo eikä oo mikään semmonen spotti. Uuden tämmösen kivan viltin ostin. Mikä riittää päiväpeitoksi. Ja kun mä saisin vaihdettua noi siniset lakanat vielä, niin niihin uusiin, mitkä mä tilasin, niin tuolta Jotexilta, niin sit on hyvä. Ja siinä olisi meidän vaatekaapit. Siinä on oikeastaan kaikki kiinteä säilytystila, mitä täältä löytyy. Ja nekin on ihan törkeen täynnä. Eikä sinne ole mitään hajua taas, mitä tuolta takaa löytyy, kun piti niin täyteen tunkea. Eli se on mun kaappi ja siellä on sit vaan Joonaksen kaappi. Sitten täältä löytyy tommonen henkarikaappi, johon on tungettu paljon kaikkea muutakin. Ja vähän kenkiä. Ja sit siellä alhaalla on mun shortsit, hameet ja mekot. Mut joo. Sitten toi on se mun uusin ostos. Eli mulla oli ne semmoset ruskeat hyllyt. Mut sehän ei enää sopinut tänne sit ollenkaan. Niin kävin sit ostamassa tommosen valkoisen. Luka! Moi! Joo. Ja siihen tommoset kaapin ovet. Ja vetolaatikot on tuolla alhaalla. Noihin kuviin, tai siis kehyksiin, kun saisin vielä jotkut omat kuvat, niin hyvä on. Mut ne on kaikki siis Ikeasta. Myös noi korit tuolla päällä. Eli toi seinä me maalattiin. Se on ihan tommonen harmaa. Ja no ehkä pikkasen epätasainen, kun meidän maalaustaidoista on kyse. Nyt se näyttää kyllä vähän vihreältä tässä, mutta ihan kiva. Elikkä semmonen. Ei siinä sen kummempaa. Luka ja Jade on ihan innoissaan, kun saa makaa tossa pedatulla sängyllä. Aha. Ei sitä syödä. Ja. No mut semmoista. Ensi kerralla sit jotain muutakin tästä asunnosta. Moi moi, sano Luka moi. Luka!